Hyi vittu. Mulla siis kädet tärisee ihan vitusti. Mä laitan ton krusifiksin tohon, pistän toi päälle, auton avaimet. Ja se on siistiä, että kun muakin puhuu radiopuhe, mun pitää vetää tää vasen käsi niinku tänne pään vierestä painaa liipasinta. Gimli! Noin. Jos mä painan radiopuhelin näppäintä ja tattia eteenpäin, niin mun hahmo liikkuu taaksepäin. Outo. Olohuone näyttää nyt 2.9. 2. Se on varmaan tää olohuone. Voiko joku puhua tuo Ouija board? Mä voin puhua. Eläinen puhuu. Noni. Are you here? Se vastas mulle jo. Se sanoo, että se on täällä. No, jos se on tässä, niin... Hyi vittu! Vittu! Vitun kusipäät! No. Vitun pitkä... Mitä? Nyt se sanoo jotain. P-O-L-O. Se sanoo polo. Se haluu leikkiä. Marco! Aha. Hyi vittu. Miten tää niinku tää leikki menee? Marco! Se vaan nyt hokee sitä pooloa. Where are you? Se sanoo living room. No eiks tää on vähän niinku living room? No olo huono. Pitäisikö mun sanoa sille toi, että leikitään piilosta? Jani hide and seek. Niin. Ei se laskee, se laskee, se tulee! Se tulee, menkää piiloon! Laita se vitun ovi, laita se vitun ovikin! Hyi vittu. Hyi vittu, näekö mä täältä mitään? Oh fuck. Kuoliko joku? Kuuleks sä? Se oli Hemu, joka delas. Hyi vittu, sun pitää ottaa Hemusta kuva. No. Mikä meidän tehtävät niinku oli? Nyt se vastas. Sä oot yllättävän lähellä, stop being gay. Siis kattokaa nyt, Hemu oli vaan sotkea tän koko vitun paikan. Hyi vittu! Hyi saatana! Eiku, moi. Katos mun krusifiksiä. Joo, hyvä. Alo Johnson! Olong piano! Elikkä saatiinko me niinku... Eiks me saada nyt kuitenkin pitää kaikki meidän tavarat? Me ei menetetty nyt mitään. Elikkäs, me tarvitaan EMF. Suolaa, ja kaverin pitää witnessaa. Mulla on tää kamera, niin mähän pystyn niinku... Pystyykö täällä zoomaan? Ei. Noni, mä kuvaan vlogia. Noniin, hinuri, matkas ollaan menossa Ghost Huntaan, XD, lolo, meillä on mukana Liassy ja Hemu. Joo, joo, nyt mennään niin. Mä jään tänne alas yksi. Voi vittu se puttu. Vittu mä en näe mit... Mikä tota lavuaria vaivaa? Hei mun, viittiks sä tulla tänne alas, missä mä olin tota viimeis, missä me nähtiin? Kun mä en näe täällä hevon vittua, mulla jää taskulamppu jumiin. Noni, nyt mä sain sen, hyvä. Syytän mä siihen oon. Kainuko, et sä tee mitään tän firman eteen vitu homma. Ringi digi digi digi! Noni. Oh. Onko on tässä se, että Lipodin kiinni, se on siellä huoneessa. Jah. Nyt se on tsekkaassa. Täällä on tää soittorasia, näkiks kukaan sitä? Joo, katohan, en nähny.
Siis mitä tässä nyt tapahtuu? Mä sitä suolaa. Joo, mä sinä huoneessa. Kaadettuun suolaa. Laita sitä vitun suolaa. Mikä sua no vaivaa? Oi vi... Aaaaaa! Sä tulee! Aaaaaa! Vittu! Jukeboksi vittu! Aaaaaa! Ei vittu! Hyi helvetti! Äkkiä! Ovi kiinni! Hyi helvetti! Vittu taas minä! Saatana vitu vitu vittu! Kuuleks sä Hemmua? Kuulen! Hemmu kuoli taas. No niin, molemmat ottaa nyt kahdet pilsut. No niin, kato, hei me saatiin nää kaikki. Elikkä, eikö ollut tempatuuni? Joo, tempatuuni oli yksi. Muita meillä ei olekaan. No niin, se kivi. Se vissiin juoksee tossa. Tuli siinä siis dotsit? No kato nyt sinne kameraan, näet mua kato. Näkyykö siellä mitään? Ei näytä näkyvä. No niin, mä oon tämmönen pappismies. Näköjään. Rehob! Hamebus! Pistetään tää risti vielä vähän rippaan. Se on ainakin astunut suolan päälle, cool. Mä katson, että onko tossa kurkkulattila, mutta se olikin keittiöveitsi. Tossa mun alla, se siinä. Tossa, noni, mikähän se Hemu juoksi? Mä täytyy ottaa siitä vielä kuva, sit lähdetään menee. Kato, onko se siellä? Mä en pysty aukaisen ovia, kun mulla on kädet tänne persäreä. Onko se siellä? Täällä se on. Noni, ota sit homosta kuva, niin lähdetään menee. Piarase. Piarase. Are you here? Se oli tämä ovi. Oho. Se on kakone, EMF kakone. Kokeile yksi puhua sille. Joo, sille, vittu. Sille, yksi tuolla huoneessa. Joo, joo. Vittu, jos sä ton oven laitat kiinni, mä en pelaa sun kanssa enää vittu ikinä. Miksi tää sytytä tätä vitun skandelia? Noni, mennyt helvettiin siitä. Noni, tsa. Where are you? Margaret Brown! Ei se vastaa. Fuck it. Oh. Joka tosi, en avain ottaa mukaan, nyt se on auki. Vittu kun ei pysty puhua radiopuhelimeen samaan aikaan, kun se on tää kädessä. Löytyykö mitään? Ylhäältä ei ainakaan lämpöä löytyy. Ei kyllä täältäkään, täällä on koko ajan plus 15. Menikö vitossa? Meni. Missä siis, missä? Täällä. Keittiössä 2. 3. Nyt on 1 aste. No niin, ollaanko ready? Voiko joku ottaa yhden spiritboxin sille, jos meillä ei vielä oo? Let's go, fucking assholes. No niin, täällä Hinurin matkassa, joo, XD. Täällä tapahtuu kulmitusasioita. Okei, okay, mulla on nyt mällivalo. Mä tsekkaan mällivalon. Tuleeko se sieltä? Meillä on kaikki nyt muut hoidettu, paitsi toi average sanity below. Periaatteessa sehän kai riittää, että jos yhdellä en vittu. Joo, mutta jos Hemulilla tippuu se tyyliin vittu nollaan, niin eikö se average rupee ole aika lähellä? Tsekataan se kirja. Okei, okay. Kirja on tyhjä. No joku, jolla on sitten eniten sitä sanitua. No Hemulilla. Hemuli, mene tänne kummitushuoneeseen ja tuut nopeasti pois sieltä, jos sä rupeaa riehua. Miks mä sinne huoneeseen? Kella on eniten sanitia tällä hetkellä? Sä oot siellä autossa kuitenkin. No en oo, tässä mä oon. No viimeis kun mä tarkistin, niin sitä. Tuut vittuun sieltä. Noni, pois! Huntaaks se muka Hemua? No. No mihin vittuun se katos? Se katos tosta vittu... Se kuoli. Se kuoli, noni. Se kuoli johonkin ihan tähän ovelle. Siinä se on. Hemun muistolle tää taskulamppu. Noin. Ota siitä valo pimeä. Noni, onks kaikki ready? Lähetäks me vittuun? Valokuva. Smudgestiksi ja kynttilä. Työnä sisään kynttilään. Noni, mä oon dual wield.
Pihalla miinus 14, se on jossain täällä. Ottis kukaan avainta? Kyllä ei tässä mitään hätää, tää on ihan easy. Palot päällä. Hui saatana! Vittu! Pärjääks äsken? En. Missä on helvetissä, kun koko ajan plus 15? Mä löysin tarotkortit. Missä? Jos se oli miinuksen puolella jo, niin sit sen voi laittaa sinne kirjaan. Mie vittu on? Se on toi viereinen huono. Mitä? Hei, sit käytävässä oli. Minus 12. Missä kohtaa? Tässä. Tää komero aukis, olisiko siinä jäljellä? Joo, mä katon, mennään hetki. Hetki. Ei kyllä näy. Ootteks nyt tulossa, saatana kyrpä... riahuu täällä? Ootteks te ready? Joo. Joo, aina mennä vaan. Miten tää toimii? Jaa, mä en tiedä. Miten se VR:llä toimii sitten? Haloo? Toisella kädellä... Hui vittu! Pitäisikö sun niin toisella kädellä niinku ottaa se? Se kuuluu! Tuh, se sai muut! Krusifiksi, kynttilä ja sanity taas alas. No mikä nyt vittu mun eestä? Ei. Mä voin mennä Joseliin suoraan. Aino sä meet johon. No messä? No mene nyt sinä vitu homma. Täällä on tarottikortit taas. Oks, missä sä nyt oot? Liassy! Minä vai? Niin. Mä oon Joselissa. No niin, sä nyt menit sinne Joseliin, no niin cool. Autotalli on ok. Valot on päällä. Notiks sä ne vittu? Mulla on. No niin, mennään sinne ylös, mennään sinne huoneelle. Mä vien tää... Tai no niin. Elikkä siis, voinko mä niinku nyt blokata ja estää sen kummituksen niinku tulemisen, kun vaikka mulla on tää vaan kädessä tää rusifiksi? Joo. Se estää hunti. Okei, noni. No nyt sä oot, no nytpä se kortti. Viis EMF. En mä näe sitä. Mitä tapaa? The sun. Eikä me saatiin sanitia vissiin lisää. Joo, mun mielestä se oli se. Älä nyt nypi niitä kortteja. Hei, fingerprintsi. Tuossa ovessa. No niin, mä laitan nyt tähän tän dotsi. Joo, mä laitan kameran. Hei, Hanna meni päällä. Onks jollakulla kamera? Mulla. On mullakin. Kylpoamme meni päällä. Tulkaa nyt vittu. Tule kanssani kylpyy. Hei. Aha. Linda! Lele! Leena! Ei se kyllä näytä vastaavaa, eli se ei varmaan oo sitten spirit box. Hide and seek. Joo, mä mennä autolla, moro! Mä voisin jäädä tähän aidalle röökille, niin menkää te pojat. Mitä? Aha. Mut ethän sä polta. Nyt mä vittu poltan. Poltan sun nenäkarvat. Pysykää taaempana molemmat, ajattas Candlesta. Hyvin vittu, lopeta homoilu. Ah,
Mihinkä mä laitetaan skändeli? En mä tiedä. No perseeseen. No vittu kun se kaatuu kyljelleen. Niin mieluummin sillä, että se olis niinku pystyssä, ettei tää koko talo. Se on pystyssä. Aha. Miks et oo menny vielä? Oho. Kuka siinä on hengissä? Joo joo, mene! Saiks sä sitä homosta kuva? Elikäs, witness me, motion sensori. Have a member of your team escape the ghost during hunt. No se on liassy hommia. Mä etin ne motion sensorit tähän aulan kirjahyllyyn, niin mä käyn hakemaan autosta lisää kamoja. Laitaks sä he mun hanan päällä? Onks se niinku nyt tää vessa? Joo, tässä se hanakin on. Joo, EMF vitone. Eikö sä voi vittu laittaa lattia? Hui vittu! Mihin sä laitat sen yhden, mihin sä laitat sen oman videokameran? Oh shit. Kaikki elos? Hemu, ootko sä elos? Tuurella. Liassy! No? Onko sun kameras nyt kunnossa? No nyt sen pitäis olla. Hei, se astui tohon suolaan. Hyi vittu. Miks täällä on kirveitä joka vitun paikassa? Hei vittu! Onks kaikki elos? No, mennäänkö sitten? Mennään näillä. Okei, otetaan tämän jälkeen yksi peli. Mun täytyy pitää ihan pieni breikki. Mä haluan vähän vetrytellä jalkoja. Onks jätkät kuulolla? Eli EMF Readeri, valokuva ja smutkestiksi. Ota avaimet. Ja mihin vittu mun lämpömittari meni? No, mihin vittu laitoit saatana? No, en mihinkään vitun invaliidi. No, tossa se on. No. Tossa välissä. Hemu! Joo. Antaa sen liaksu mennä, kuolee, lähetään vittua. Lähetään auto, lähetään menee vittua. Luulet. Pitäisikö sanoa, että luulet vaan? No niin, tänään Hinurin Velokissa mukana. Siellä on he... Siellä näkyy... Kolme. Siinä huoneessa. Hyi vittu! Hyi helvetti! Kun en mä pysty sytyttämään näitä. Tulee. Fuck. Fucking fuck. Oh shit. Halo? Liaksy delas. Jätä niitä ovia nyt auki vitun vammanen, muuten mä en pääse ikinä karkuun. No, ne on auki! No eihän oo vittu. Nyt se on auki. Tuo muuttui valot äsken punaiseksi tai jotain. Se on varmaan ihan vitun mad. En minä tiedä, joku valo muuttui punaiseksi täällä, en minä tiedä. Mä tiputin mun kamerankin saatana. Missä se on? Onks sä ok? Siis kuoliks se? Ei vittu, voi vitun keijo. Lol, get wrecked. Get on brown, fuck you! Mene.
Vittu pystyy huutelemaan ovella. Hemu, mikä sen tyypin nimi on? Hui vittu. Oh fuck! Oh fuck! Mä jäin jumiin, jätkät! Aaaaaa!